No, terveisiä polulta. Lähettiin extemporeen vielä uistelun jälkeen vähän pidemmälle lenkille. Ehkä tunti. Katsotaan mitä tulee. Täällä on jo hyvä pakkanen ja vähän polkua. Pakkasta on kyllä varmaan jo 18 täällä. Et kyllä tää niinku kylmää on. Mä en ottanut kyllä hyvin hanskoja. Katsotaan jäätyykö näpit. Joo. Hyvältä näyttää. Ulkona. Ai, mä luulen, että kehut mua. No sinäkin kyllä. Hyvältä näytät. Hyvä pelastus. Pakkasukka. Niin. Joo. Sä oot vaan niin piilossa, ettei sit näe mitään. Joo. Nenä näkyy. Tää jotenkin tää talvipukeutuminen kyllä vähän tällaista. Itse joutuu aina laittaa silleen, että kaulaa ei saa mennä kylmään. Mä inhoon sitä. Pitää olla kaikki tuubihuivit ja pipot ja kaikki. Ja mä pistin uuden kypärämyssyystilaukseen, kun haluan vähän joku paremman systeemi, että ei palelisi korvat ja tää valuu mulla aina tää tuubi. Ja jos sais sellaisen miellyttävän, mikä se on balaklava vai mikä se on, jos se toimisi. Se näkee sit. Minkälaisen reitin meidän ratamestari on tänään suunnitellut? Ratamestari katsoi sellaisen polun, mitä mä kävin kerran kävelee. Ja joen varressa näytti niin kivalta, että se on ollut mulla tuolla vähän niinku pankissa. Sitten kun tulee seuraava pitkis silleen, että on aikaa, niin lähdetään sinne. Ja nyt tänään tuntuu, että tänään voisi olla se päivä. Käydään kattoo. Ollaan kohta siellä joen varressa, niin katsotaan nyt se näyttää. Nyt me ollaan Nelostie. Yli mennään. Tuolla näkyy toi. Mikä se on se? Nelosetappi vai mikä se on? Sen pysähdyspaikka on tuolla ja motari menee tässä. Siinä on vähän moottorisia. Sunnuntai-päivä autoja menee. Aurinko paistaa vähän tuo vielä. Saattaa olla, ettei kerta nauttia siitä auringosta enää tuolla joen varressa, jos se enää yllä puiden yläpuolelle, mutta valosaa täällä on ja hienot maisemat anyway, että eipä se haittaa. Pääasia, että ollaan vähän lenkillä ja koska meillä lähtis meidän tie tonne oikealle suotielle oikealle. Tähän tulee autoja. Ei tuu. Ei tuu. Päästään vähän tämmöiselle polulle. Täällä mä kävin tosiaan kerran kävelee ja tää näytti niin kivalle tää. Ja oli kiva kävellä, niin mulla jää vähän silloin kesken. Tää oli puolessa välissä
tehdä uukkarit, niin jäi vähän hampaankoloon. Nyt on tarkoitus tulla kattoo taas tää juosten, minkälainen tää on. Ihan hyvältä tää näyttää. Tuossa menee joki tossa ja siellä on niinku ilmeisesti joku hiihtänytkin tuolla. Se pääsee varmaan joen pohjaa pitkin hiihtää. Mut onhan tää nättiä. Saadaan ihan auringonlasku tähän. Joen pohjaa tai pintaa, mitä se niin. Katos Mika tänne. Sulla on ripset taas jäitenyt vähän. Valkoiset ripset. En tiedä onko omat, mutta höyry nousee ripsiin, niin tälle talvella hyvin jäätyy. Mutta ei oo kylmä yhtään nyt, kun on juossut ja on lämmennyt, niin ei oo yhtään kylmä. Mulki on ihan vaan nää housut, mä en tiedä näkyykö ne hyvin kameraa. Mut mulla on tällaiset treenihousut, missä on kevyt toppaus niinku tossa reiden etupuolella ja bebassa, niin ei oo mitään siellä alla. Nää on riittänyt mulle ihan hyvin, vaikka on tälleen joku 17 astetta pakkasta, niin kun juoksee, niin riittää ihan hyvin. Ehkä käveleskin varmaan saattaa riittää, kun pysyy lämpöisenä. Sitten mulla on niinku kerrospukeutumista. Mulla on tää tuulitakki ja sit mulla on yksi friisi alla ja sit mulla on yksi toinen ohut juoksupaita vielä alla. Eipä muuta. Mutta ainakin toistaiseksi tuntuu, että tää pärjää oikein hyvin. On kiva mennä. Täällä on ihan hieno auringonlasku. Joo. Taisi tulla Mikalla vessatauko. Miehen se on niin helppoa. Mitä joutuis mä kliikkää tänne uskoon. Hyvä kun mun ei tarvitse pysähtyä, kun se saa mut kiinni aina. Sieltä se tulee metsäkauriskonsana. No. Sieltä se tulee joku metsäkauriskonsana. Kirmailee. Piti ihailla ihan aamusta. Niin. Auringonlasku. Joo. Vaan törmällä. Tuli yksi haupani vastaan. Mun täytyy tulla sille puolelle juokse, kun vähän tasaisempi polku. Mä taisin viimeksi jossain tässä kohtaa kääntyi ympäri. Hei, onks toi noitten koiran töppönen? Mikä meni äsken ohi? Oliko siinä töppönen sen koiran? Oli siinä töppönen. Kyllä käydä, hakaa äkkiä. Tää kysy äkkiä, jos liitet. On kuitenkin aika lähellä. Koiran töppönen löytyy maasta, niin Mika juoksee tonne. Kysyimme, mentiin just ohi, että onko se sen koira, joka meni ohi. Mä näin, että sillä oli töppöset jalassa, mutta ei huomannut katsoa minkä väriset. Se oli pinkki, mikä oli tuossa maassa. Mä vitti ottaa talvella rakkoa mukaan näille koska mulla yleensä aina jäätyy se. Niin sit mulla on vaan yksi lötkö. Tääkin on vähän jääty. Vähän toi korkki oli jäässä, mutta kyllä sieltä tulee.
Laitoin suhkot lämmintä vettä, aika hyvin on kylmettelyssäkin kyllä. Vanha Lahentie tossa vieressä. Se mennään niinku tuon vanhan Lahentie ja tämän joen välissä. Kiva polku. Tää on ihan tosiaan uusi tuttavuus mulle. Mä en tiennyt, että täällä on tällainen. Paitsi vahingossa, kun mä kävin kävelemään. Mut se on just kiva, kun voi aina etsiä uusia paikkoja. Uusia reittejä ja sit varsinkin jos on silleen, että ei oo silleen aikaa, ei oo kiire. Ja silloin aina on kiva kokeilla. Mihinkin vie. Tie vie. Noin. Oliko se niitte? Oli joo. Oli niitten töppönen. Joo. Oi että. No he oli varmaan ehkä tyytyväisiä, että sä takas Kyllä. töppösen. Olipa kivasti tehty. No niin, jatketaan me hölköttelyyn. Huomaa tässä, kun on ulkoiltu. Tässä on mennyt ihmiset tässä ja koira menee tässä reunassa omatollainen polku. Kaikki koirat menee ihan metsän rajaan. Aika hauska. Tää sitten aviomiesten polku taas. Niin joo. Aviomiesten polku menee siinä ja tää on sitten varmaan kun... No, etänpä arvaamatta mikä polku tää sitten. Tästä vaan Järlimma. Ei oo ihan puutarha. Mitä? Mikismäessä. Joo. Joo. Ei oo ihan puutarha. Kelit nyt. Ei oo safatikellä. Ei oo se kyllä. Tää lähti tosta oikein. Lähdetään oikealle sinne. Katsotaan nyt. Joo. Siellä näkyy vielä auringon viimeiset pilkahdukset tältä päivää. Alkaa pikkuhiljaa hämärtyä. Joo. Onks mulla ripset valkoiset? Näkyykö kameraa? Nätti. Häh? Nätti on meikki. Eli kannattaaks mun ostaa tällaista valkoista ripsaria? Luonnon Niin. värituriikka. Tää on hienon näköistä. Nyt tässä kun samalla kun mennään hienoja reittejä, niin katsotaan mihin pitkälle riittää, mutta pelannut silleen, että mä oon huomannut ja oppinut Mikasta tässä vuosien varrella, että silloin aina jos on vähän semmonen möks, niin mun pitää viedä siellä lenkille. Viedä ulkoiluttaa se. Ja sit se on aina tämmösen 10 kilsan lenkin jälkeen, niin se on ihan eri mies. Se on kyllä totta, että se on ihan eri fiilis. Se oli vähän tossa päivällä semmonen möks. Niin
Mä nyt sanon sille, että lähdetään pitkikselle ja sit se aina tämän jälkeen, niin se on ihan tyytyväinen ja loppuilta menee hyvin. On se hyvä, että on fiksu vaimo. Onko teillä muilla tälleen? Pitää puolisoa käydä ulkoiluttaa. No. Mutta se on hyvä se, että tosiaan nää on niinku parisuhdeterapiaa, nää lenkitkin. Joskus me mennään ihan, me tehdään yhdessä, me ollaan yhdessä, eikä me välttämättä puhuta mitään. Mutta silti sen jälkeen me niinku fiilistellään yhdessä niistä hyvistä fiiliksistä. Et se on ihan oikeesti parisuhdeterapia kouluilla, lenkillä, mitä me nyt sit tehdäänkään. Ja joskus me sitten taas höpötellään. Vähän mietitään, suunnitellaan seuraava viikkoa tai jotain. Aina vähän riippuu. Se itse ehkä huomaa sen, että tässä oli 2 edellistä päivää alikaisemmin, sosiaalisesti aktiivisia. Joo. Niin ainakin omalta kohdalla se huomaa, että kaipaa semmoista ehkä hiljaisuutta tai semmoista olemista. Hei. Omien ajatusten kanssa. Joo. Vaikka tälleen lenkillä. Tää on ihan parasta. Oh. Kyllä. Se on just tää. Jaksaisiko juosta tän mäen? Annetaan vähän sellainen loppuvastus. Aletaan olla aika piakkoin kotona. Ollaanko me miten jäässä naamasta? Onko räkäposkella? Kyllä. Aika lumisia, saat ainakin ihan tommonen Räkänokka. jäinen ukko. Joo, no mutta siinä oli meidän tän sunnuntain pitkis ja lenkki. Oli kyllä ihan kiva. Vaikka pakkasta vähän enemmän, niin ei se mitään haittaa. Lenkille vaan. Kyllä siellä tarkenee. 11 kilometriä. No niin, 11 kilometriä oli tää. Ei nyt sen pidempi tällä kertaa, mutta... Ei nyt sammupuolella. Ei nyt ollut sen pidempi tällä kertaa, mutta toisaalta me käytiin kyllä luisteleekin 12 kilsaa just vähän ennen tätä lenkkiä, että sekin on niinku ulkoilu kuitenkin kiva, jos jaksoitte kattoo meidän urheilua tänne asti ja höpöttelyä ja parisuhdevinkkejä. Jäkä puolison lenkille, niin se lopettaa mököttämisen. No ei. Ei, kyllä ihan oikein. Heti on paljon paremmin. Niin. Mököttäminen vähän vahva sana, mutta Joo. on vähän semmonen apeolo. Joo, mä vähän liioittelin, ei se mököttänyt. Mutta semmonen niinku... Varmaan just sosiaalinen pankki on jo täynnä. Niin sit kaipaa vähän sellaista. Mikä mä taas sitten, kun toinen on vähän hiljainen ja semmonen, niin tulkitsen itse helposti siihen, että toinen vähän mököttää. Vaikka ei se sitä varmaan just olekaan, mutta ei, näistä kun jos puhuu, niin sit siellä tietää mitä se on. Ja ei tarvi arvailla, niin parisuhdevinkkejä saa meiltä myös. Ollaan tosi hyviä siinä. No mut ei mitään, hei. Katsellaan taas jonkun toisen videon parissa. Heippa!